Morjesta, morjesta, tervetuloa seuraamaan tätäkin päivää. Pihalla on ihan saatanan kylmä, siellä on joku parikymmentä astetta pakkasta, vähän reilu 23 ja 24. Aivan liikaa ihmisellä. Katsotaan, että mitä kaikkea me keksittäisiin tänään. Ja tuohon Esparkkiin ainakin muistikortti. Se on DJ Esparkkiin muistikortti. Ja meikäläinen vähän siivoilee tässä. Huolet käydään katsomaan leffa tänään. En tiedä yhtään, nyt mennään ilman suunnitelmaa, mutta nyt on tullut vlogia aivan liian vähän. Joten tehdään nyt. Mun on pakko sanoa, että mä en silti pysty vieläkään ymmärtämään tätä, vaikka mä oon monta kertaa pakannut. Tossa on DJ's parkki repussa. Siellä on kaikki muut paitsi lapuri. Siellä on propellisuojat, siellä on kaksi akkua, siellä on kone ja ohjaaja. Tuolla on DJ's Phantom 3 kaikkinensa sisällä. Tsiikatkaa tätä koko eroa. Siis... Mitä ihmettä? Mut joo, tosiaan meidän pitäisi siihen se muistikortti käydä hakemassa ja varmaan pitäis käydä ajelemassa tänään vähän sen muutenkin ihmettelemässä ja kattelemassa ja koska käy sitä traksaksia testaamassa. Se kestää kuitenkin ajella sisällä ja taikka tuolla ulkona täälläkin pakkasella. Vähän voitais kokeilla sparkkia sisällä, vaikka se luultavasti meneekin seinään ja paskaksi, mutta toivotaan ettei. Täällä on niinku ihan oikeesti kaikki. Kaikki. Kyllä meikäläinen oli niin nössö, että mä uskallan täällä paljon sisällä lentää ja sitten kamo ei oikein tykännyt. Niin kai se on vaan pakko odotella tämmösiä lämpöisiä kelejä. Käy kokeilemaan vaikka kaksi. Tulee oleen vähän jo siivottu täällä, niin lähdetään käymään Jyväskylässä. Aivan kaveri siitä ja käy oikein se muistikortti. Koirulle lähtee kans mukaan. Takuuvarastoni asfaltin! No nyt mulla on muistikortti tähän Sparkkiin. Scandiskin 64 giganen muistikortti.
Tää varmaan riittää tähän ihan ok. 4K pitäis toistaa ja kirjoitusnopeus on 60 megabittiä sekunnissa. Niin Sparkki ei kuitenkaan tallenna kuin 1080p, niin. Tää riittää oikein mainiosti. Breaks your heart, move to the city.